täällä on Dudesoneiden Jukka saapunut tänne. Yhtä lailla me naidaan aamusilta. Tulin ihan kunnolla äsken tunti sitten. Joo, toivoisin itsekin tulevan. Kunnolla mun pomo, uudella syntyneenä, paljon paremmin fiilis. Täällä Uudenkaupungin Lokalahden metsissä on vanhan kansan legendan mukaan mahdollista tavata luonnonvarainen karju. Kuvausryhmämme on tänään lähtenyt etsimään tätä vain kerran vuodessa kiimassa olevaa mystistä petoa. Mies, muistaksä? No tot kai mä nyt muista! Ihan on 4 vuotta, kun me ollaan viimeksi nähty. Niin jo. Tiedätkö, karju on semmoinen niinku ihana karski mies. Mä oon 4 vuotta kuunnellut sun silmistäs, kun kauniin ne on. Mikki mies. Siinähän on. Love you. Siis ihan s**tin hyvä fiilis. Jos haluu hyvä fiilistä, niin jumankaare. Missä muualla on kuin täällä? Hyvät esityjät. Täällähän on aina hyvät esityjät. Ja sit kun sä oot vielä paikalla, niin... Vaan samaa mieltä. Toisinaan repee levikset, toisinaan repee ove. Täällä on joko tultu tai lähdetty nopeudella. Tulin ihan kunnolla äsken tunti sitten. Tulit kunnolla. Tulin kunnolla. Hän tuli kunnolla tunti sitten. Oo, ihanaa voi, että mä olen onnellisen puolesta. Toivoisin itsekin tulevani. Et olekaan moneen vuoteen näkynytkään. Kuinka vuot meni välissä? No mä muistelen, että silloin kun tommosesta saman tapaisesta pikkolosta heilutettiin. Siis oliko meillä maailman parhaat pikkolon heiluttajat? Nyt kun me ollaan tässä, yhtä lailla me naidaan aamustiltaan. Jatkuvasti on vesivahinkoa tekeillä. Mutta se kysymys oli, että sä lupasit hommata uudet laminaatit. Me nyt vaan yritetään pelastaa tää vaunu. Minä tarjoan uudet lapsialaminaatit. Helmätit tarjoat. Hommasit uudet laminaatit? Eikö se myi sen vaunun? Niin, nyt meillä on vuorossa pikkolo numero 2, edellinen mätäni pystyy, niin, täällä on kaadot ulospäin ovesta. Muistakaa laittaa tähän semmonen pieni pätkä, kun se vesi lentää sitten. Otetaan nämä isoimmat ensin. Nyt on erinäköiset naiset kuin viimeksi, mitä tapahtuu? Niin, no ei, kun me vaihdettiin lennosta. Vaimo on Uniklubin keikalla, niin mä otin tästä sitten. Tavattu viimeksi 4 vuotta sitten. Kyllä. Sun äiti oli täällä. Kyllä. Se oli tehnyt sulle hatun. Kyllä. Se on edelleen päässä. Nyt on vaan tämmönen niinku aurinkosuoja päässä, ettei korvat palaa. Kun me kysyttiin sulta, että mikä on karju? Se oli tätä. Niin. Tämmönen suomalainen ukko, karvane ja läski. Karvane ja läski, se on edelleen sitä. Olemme tavanneet elämäni idolin. Kiitoksia. Elikkä me ollaan saavuttu tänne IVK:hon. Kerros vähän, mistä on kysymys. Ei, juomat on kylmiä ja naiset kuumia, että... Tuossa on kaikkea niin kuin märi vatkaa ja ei päästy katsurista läpi, kun katsuri ei tykännyt, kun pakokaasut tulee hyttiin, niin... Siis mäkin sanoisin se suoraan, helpottaa nukahtamista. Oli vaan sellaisia, että joo, et paita korjaa sun putkeen. Et sä ajattele mukavuuksia, että se on vaan tunnelmaa. Ajat ilman paitaa ja ajatel kohto karjurok ja kohto kalja ja... Ville Haapasalo! Ei, meillä on Ville Haapasalo täällä, niin mitäs mitä kuuluu? Ville Hatsapuri ja se on siinä. Kannattaa maistaa kaikki. Me ollaan tehty tämmöstä Maajussille morsian ohjelmaa täällä nyt ja mä kattelin, että tossa olisi nyt sen näköinen blondi. Olisiko siinä nyt sitten Villelle vaimoa? Hänellä on mun 3 lapseni äiti, että mähän en enää voi valita tätä asiaa, että... Peli on niin sanotusti hävitty. No tavallaan sehän on mennyt. Eikä oo maatilaakaan tullut. Porvoosta asti tänne muutia ei karjurokkiin on saanut. Ekan kerran viime joulun jälkeen. Meillä on nyt saapunut tämmöset... Ai, kiitos lukkaan, kun mä otetaan kuvaa. Se on 25 kuvaa sekunnissa. No voi, tässä joku niistä se onnistuu sitten. Vähän mietittiin, että koska lähdetään niinku uuteen nousuun tänään, mutta voi kertoa, että ei tarvi odottaa enää. Siellä on meidän superstara. Eilen kännissä vähän otin tässä, otin onnilevistyks molemmin ennen. No miltä nyt tuntuu? Aika hienot. Kyllä näin varmaan pillulta. Mä kävin saunumaskin ja muija sanoi, että ei saa mennä viikkoon saunumaan, mutta mä kävin.
No niin. Ei tullut missään. Yritti piilotella lasien takana. Mitä tarkoittaa karju? No, stratosfääristä ääni, mikä kantaa ympäri kentän. Se on Sikalassa se, kenellä on lakki päässä. Ja sulla on nyt sitten lakki päässä. Joo, niin kuin näet, niin olen Sikalassa. Tuossa on muuten hyvä kusipaikka tossa. Siellä kannattaa kärätty. Aamulta sanoin, että kun sieltä lähti vaalein savulilla valittu uusi vessanvahti sinne, niin 4 vuodeksi. Joo, Benedictus. Sitä kannettiin tosiaan jostain lasikulhossa tää tyyppi. Susu piirti tommosen hienon, se on miesten vessa. Se on ainoa, se on ikkunallinen miesten vessa, koska siitä ei näy kuin pää. Tuo on viinaa! Mies voidaan puhua asiaa. Tunnetko sä nää ihmiset täällä? No mä olen hänen pomo. On niinku oikeesti. Meinaatko sä, että maanantaina on vielä töitä? Etsä, mä luulen, mä saan palkan korotukseen, koska Tonni on mun pomo. Jos sä laitat ton johonkin Karjurokin sivuun, niin kyllä mä sun kaljat tarjoan. Onko maanantaina vielä töitä nyt sitten tällä meidän supersankarilla? En mä tunne häntä. Nyt kun saatiin vähän parempi perspektiivi. Ihan eri kaveri. Onko tää enemmän voima vai tekniikkalaji? Eiks tää tekniikka-homma? Oisin voima kaverina. Ja fiskarssi. Ja fiskarssi. Jokaisella itseään kunnioittavalla musiikkifestivaalilla on oma sauna-osio ja nyt se on löytynyt Karjurokista. Täällä on nyt sitten Suomen kovimmat hanksit orrella. Kyllä, juuri näin. Ai mitä? Aivan loistavaa. Hiukan ääniä, joka voisi tänne ihan vaan. Ei kovin paljon. Vähän. Sitten täytyy tulla hakea seuraavan vuoden takaisin. Te olette ottanut Lotossa ja hankkinut tämmöisen jahtiveneen. Nyt on mikkihiirit merihädässä. Karju on löytynyt! Karju on löytynyt! Meripeto yrittää tuhota matkailijoiden... Ei! Ruskeeta limaa täynnä koko vartalo. Sun on koko vartalon liukkari. On. Ajan säästämiseksi. Voi penetroitua erittäin nopein. Karju pelaa nyt sitten kotikentällään, niin millaisia valmennusohjeita on sinne annettu pelaajille? Liemit uusi, pidetään huolta, tankata kunnolla ja puolustella. Siis nesteytyskunto ennen peliä ja sitten sen jälkeen... Niin pelin aikana ja pelin jälkeen. Mut mikä sitä puolustusta? Eikö Karju hyökkää? Voi olla, ettei jaksa. Mestaruus voitetaan puolustamalla, tää on ihan uusi tieto. Miltä tämä kausi näyttää? Tää on erittäin hyvä kausi. Mä oon tehnyt tänään vaan 17 maalia. 17 maalia ja kaikki samassa pelissä. Kyllä. No niin, täältä on löytynyt erotiikan pendolino. Ja täällä on varauduttu kuumempiinkin hetkiin. Hän on niinku possu hitsaaja. Kyllä. Minkäs kokoisella pillillä sä hitsaat siellä yön pikkutunteena? No, no reilu parikymmentä sitten. Sanna Marin, joka on tuolla postannut kuvan nyt sitten mustassa nahkatakissa. Ja me olemme löytäneet Karjurokista 5 kappaletta Sanna Marin -faneja. Ihan sattumalta laitettu kaikki. Me otettiin Sanna Marinista vaan mallia. Niin, Sanna Marin on meidän muotiikoni. Niin, muotiikoni. Meistä tulee Sanna Marinen. Meistä kuullaan vielä. Kyllä. Muistakaa meidät sitten. Siellä on Sanna Marinin takki. Siinä on Sanna Marinin takki. Sieltä löytyy Sanna Marinin takki. Ja sitten siellä on Sanna Marinin takki. Ja siellä takana löytyy Sanna Marinin takki. Kaikilla on Sanna Marinin takki. Herra Marin on myös rantautunut tänne uuden kaupungin Lokalahteen. No niin, eli teillä on tämmöiset mahtavat korvikset. Pimppa on hieno symboli, kyllä. Eli tässä ei ole mitään tämmöistä feminismisymboliikkaa. On se myös sitä, kyllä. Sullakin tommonen... Hei, nyt Mikko.
Sieltä löytyy taas yksi Sanna Marini tuolta perseen alta. Meillä on käänteinen Sanna Marin. Meillä on mustan nahkatakin sijaan täällä nyt mustat nahkahousut. Mm. Joo. Mä syön mun punaisen lihan sätkivänä. Mä elän metsästäjän kanssa. Lapsi vetää nahkaa ja äiti vetää jalkoa ylöspäin. Ja sit nippu sinne siihen peräreijän ympärille. Mies leikkaa veitsellä sen siitä. Mun mielestä siinä on aitoa karjurokkia. Itse tykkään niinku maalaisfestareista, koska itse mulla on harrastus nylkeä eläimiä. Anteeksi, käydä sitä nyt läpi. Eli sä nyljet eläimiä harrastukseksi. Nyljen eläinten päitä harrastukseksi, kyllä. Okay. Koska mä haluan niitä koristeeksi himaan. Eli onks nämä eläimet siinä kohtaa niinku kuolleita vai? Siis eläviä, koska uhraamme saatanalle. No ei oikein. Siis mun isä on ottanut mun napanuoran talteen, kun meidän äiti on synnyttänyt. Mulla on se edelleen hyllyssä. Siellä on myös mun omia hampaita. Karjurokissa kaikki on mahdollista ja Elisa sekä Telia ovat ryhtyneet tarjoamaan benchi-hyppymahdollisuuksia. Ja me ollaan tässä itse leivottu makkarat. Mitä se tarkoittaa itse leivotut makkarat? Eli suoleen tungettu. Karjurokissa tungetaan suoleen. Ensin on kiimamakkarat ja nyt tulee nyyti. Hän on hommannut tämmöisen piilokojun, missä on tämmöinen pieni reikä, mistä voi sitten kattella piilokojua. Onko karjua löytynyt? On kai jossain, mutta en ole nähnyt. Me ollaan metsästetty karjua täällä nyt. Kato, hän on vähän ujo. Niin minäkin. Onko se vähän ujo? Eikö metsästänyt karjua? Eikö niin, katsastanut merju. Juu, no niin, hyvä. Tässä on nyt tämä metsästäjä. Hän on tämmöinen, tiedätkö sä, niin kuin Hawaii-paita, tiedätkö sä? Se on niin kuin tämmöinen, näin? Kato, hän on vippi, kato. Hän on vähän parempi ihmisen. No, pitäisikö siirtyä? No pitäis, mun mielestä, jos oot sinkkuna, niin anna mennä vaan. Sinkku, ole. No niin, kato, sieltä on karjumätsi on saapunut tänne keskuuteen. Nyt pusut, kato. Nyt ei uskalla. Kyllä sä niin suppia olet. Mut hei, hyvä meininki. Aina. Sulla on aina hyvä meininki. Noin. Hessu Hopo. Sä oot niinku Hessu Hopo. Okei, käy. Ei oo reikiä enää kengissä. Hän on upgradeannut. Mä oon parantanut tapani. Viimeksi tavattiin RMJissä. Ja täältä se näyttää, kun festareilla lähtee kirjaimellisesti mopo keulimaan. Niin. Mites toi mopo, että keuliiko? Aina keulii. Karjurock, Suomen parhaimmat maalaisfestivaalit. Miten tällaiset luodaan? Se vaatii hulluttajan, se vaatii aikaa. Me ollaan aika monet festarit kierretty ja me huomataan, että täällä on niin kuin ehkä jopa Suomen paras festivaalikansa. Onko siihen salaisuus? Siihen on varmaan se, että maalaihmiset on vielä ehkä enemmän primitiivisempiä, mitä kaupungeissa, ja täällä osata arvostaa sitä, että kun tänne tulee tämmönen tapahtuma, jotta sinne tullaan, niin se myös järjestetään jatkossa. Epäilen, että ihmiset kunnioittaa sitä, että täällä tapahtuu jotain. Meillä on Dudesoneiden Jukka saapunut tänne. Tuotin jenkistä tänne Landia, katoin vähän bileettämään hetkeksi ja siis se lähtee. Festarin vierailla voi esiintyä ajoittaista väsymystä. Karjurokki on tunnettu siitä, että tämä on hieno tapahtuma. Tässä ajateltu loppuun asti elämän kaario. Koska tässä on hyvä esimerkki tapaus. Keskiviikosta asti ollaan Los Bailanderos. Niin kutsuttu välikuolema voi joskus yllättää. Karjurokin lipun hintaan kuuluu tällainen mahdollisuus suorittaa välikuolema turvallisesti. Tässä näemme esimerkki tapauksen. Sporttinen kaveri, 96 kiloa, 42 vuotta, asettautuu tuonne välikuolema-areenalle. Ja tässä aikakone käy 2 tuntia. Sieltä on uudesti syntynyt festari vieras, joka on valmis suorittamaan Los Bailanderosta seuraavat 2 vuorokautta. Ennätys! Kuten huomaatte, täällä on mies valmiina ankaraan bailanderosteen. Yes. Kerros ruumis kameralle vähän, miltä tuntui olla nyt sitten välikuolemassa. Kerran kuolta, niin uudelleen syntyneenä paljon parempi fiilis. Vanhat on unohdettu kaikki nämä menneisyys, niin nyt on taas on puhdas pulmune. Hei, jät! Viimeks saarista oppinis vasti sillä pitkä musta mongolo. Mut siinä oli vaan siinä viime lelussa oli se ongelma, että se meni poikki. Oli liian kovalla käytöllä. Ilmeisesti.
Se rupee yksi olemaan siellä kato asuntoautossa, niin sit kyllä tietää, että rupee tapahtuu niin sanotusti. Tapio pääsee tosta hymystään eroon. Ilta on alkanut täällä hämärtyä, me ollaan etsimässä semmosia Pikachu-tanssikilpailuun osallistujia. Mites noi tanssimuovit lähtee? No lähtee. Eli kun sä tuut Karjurokkiin, niin se ei oo sillain niinku, et lämmitellään ja sit lämmitellään ja sit on pää... Joka päivä! Pääpäivä! Periaatteessa hetero. Periaatteessa, mut... hinnasta riippuu. Mennään katsoa vähän Kripsin sisälle. Pistää ovikissa jo. Hetkinen, tää on Ansa. Tää on Ansa. Ei tää ei oo Ansa. Tänne vaan, hei. Tätä mä pelkäsin. Joo, no niin. Tää päättyy tähän. Täällä on laulu- ja soitinyhtyä Neljä ruusua lavalla. Olko mitä on, mut me tultiin tänne katsomaan näitä esiintyjiä.